Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa te pääsette vähän meidän seikkailuihin mukaan. Me ollaan nyt täällä Kalajoella. Eli se on tämän paikan nimi ja nyt me mennään vähän hevosten kanssa tonne veteen päin. Se vesi oli tosi kivaa. Menkää testaamaan. Joo, toi oli ihan sikakivaa. Mennään uudestaan. Okei. Hei, älä pukittele! Okei, viedään hevoset ja mennään nauttimaan. Kesäloma on parasta. No niinpä, älä sano muuta. Tai muuten mä menen ihan sekasin. Okei, tää video oli tässä. Tää oli varmaan vähän lyhyt, mutta ei se mitään, on vielä monta tulossa. Ja kiitti kun katsoitte tämän videon, toivottavasti piditte videosta ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi!